Ilmastonmuutos on meitä jokaista koskettava ilmiö. Globaalisti jäätiköt sulavat, merenpinnat nousevat, rankkasateet lisääntyvät jossain, toisaalla kuivuus tekee elämästä mahdottoman. Näin tutkimusmallit pahimmillaan kertovat, mutta jos tutkijoiden yhteiset ponnistelut tuottavat tulosta ja esimerkiksi pienhiukkasten merkitys ratkeaa, voimme vielä vaikuttaa ympäristöömme ja sitä kautta omaan tulevaisuuteemme. Ilma on täynnä pienhiukkasia, joiden merkitys ilmaston lämpenemisessä on yllättävän suuri. Helsingin yliopiston ilmakehäfyysikot ovat maailmalla alan tunnettuja pioneereja. He ovat erikoistuneet näihin ilmakehän pienhiukkasiin, eli aerosolipartikkeleihin. Suomessa tätä on tutkittu jo yli 30 vuotta, pisimpään koko maailmassa. Tyypillisiä esimerkkejä pienhiukkasista, mitä tavallisesti ilmakehässä leijuu, on esimerkiksi siitepöly, katupöly, pakokaasuista tulevat hiukkaset, pilvipisarat. Pienhiukkaset vaikuttaa merkittävästi elämänlaatuun maapallolla, paitsi sitä kautta, mitä vaikutuksia niillä on ilmanlaatuun ja ihmisten terveyteen, myös niiden ilmastovaikutusten kautta. Suomalaisten fyysikoiden uskosta tulevaisuuteen ja työhönsä kertoo se, että tällä hetkellä työn alla on kasvihuonekaasujen seurantajärjestelmän päämajan perustaminen Helsinkiin. Mittausasemaverkosto käsittää noin 30 ilmakehä- ja ekosysteemihavaintoasemaa ympäri Eurooppaa. Mittausasemaverkoston merkittävyyttä voi verrata maailmanlaajuisen säähavaintoverkoston syntyyn toisen maailmansodan jälkeen. Pienhiukkastutkimuksen tulokset tuovat meille yhä enemmän tietoa siitä, mikä osuus ihmisen toiminnalla on ilmaston muuttumisessa. Tieto on ratkaisevan tärkeää tulevaisuuden päätöksiä tehtäessä.